Luuletko sinä, Seija, että metsät ovat päästölähde? Mä en vastaa kysymyksiin tässä ohjelmassa. On se nyt, tää on niin väärin. Kyllä sun nyt pitäisi tuohon vastata. Huolestuttaako sinua ollenkaan metsien monimuotoisuus? Se, että kun niitä metsiä hakataan semmoisiksi puupelloiksi, mä nyt tässä toistan näitä argumentteja, jotka eivät välttämättä ole omiani, mutta kuitenkin näin tehdään, niin huolestuttaa, kun siellä ei ole niitä perhosia ja muita. Suomen metsät on moninaisimpia melkein Euroopassa. Meillä on sekametsää ihan valtavasti. Kävele itse metsässä ja katso, kuinka usein sä tuut tämmöiseen puupeltoon. Se on aika harvinaista. Onko? On se ihan hyvä varmasti, että joku laskee nielujakin. Mutta ratkaisevan tässä niin kuin ensisijaisen tärkeää suomalaisten kannalta on se, että meillä on työtä ja hyvinvointia täällä. Ja jos me tuhoamme ihan jokaisen bisniksen tästä maasta, toiset verotuksella, toiset metsädirektiiveillä, niin ei täällä ole hyvä asua. Eikä täällä ole hyvä tehdä TV-ohjelmia. Kovaa puhetta. Ei se sitä ole.